Turha tätä on millään tavalla kaunistella. Lähes kaikki PowerPoint-esitykset ovat todella surkeita. Ne ovat rumia, sekavia ja huonosti mietittyjä. Jokainen meistä tuntee tilanteen. Innoton puhuja kahlaa läpi kymmeniä ja taas kymmeniä slaideja, jotka on ahdettu täyteen tekstiä ilman, että esityksessä olisi sen enempää suuntaa kuin rakennetta. Lopputuloksena kuulijalta menee ohi sekä puhe että slaidien sisältö. Väitämme, että ongelman ydin piilee tässä. Ihmiset ovat laiskoja ja haluavat tehdä vain yhden esityksen, jolloin saman esityksen tulisi sekä tukea puhuttua esitystä että välittää informaatio omillaan. Valitettavasti tämä on mahdoton tehtävä. Ja tämä on meidän tärkein ohjeemme. Tehkää aina kaksi esitystä. Yksinkertainen ja visuaalinen esitys puheen tueksi ja toinen, jossa on ydinasiat kirjoitettuna selkeässä muodossa. Ihminen ei pysty samaan aikaan sekä lukemaan että kuuntelemaan, joten mikäli slaideissa on paljon informaatiota, kuulija joutuu aina tekemään valinnan. Joko hän ei lue, tai hän ei kuuntele. Hyvän presentaation suunnittelu alkaa esityksen rakenteen suunnittelusta. Mieti esitykseesi alku, keskiosa ja loppu. Ja muista, että useimmille ihmisille jää puheestasi mieleen korkeintaan kolme asiaa. Käytä presentaatiossasi puhetta tukevia selkeitä kuvia. Anna ihmisten nähdä viestisi. Jos käytät tekstiä, sisällytä yhteen slaidiin vain yksi asia. Kuulijan pitäisi pystyä ymmärtämään slaidin sisältö muutamassa sekunnissa. Hyvä nyrkkisääntö muodostuu luvuista 10, 20, 30. Käytä presentaatiossasi maksimissaan 10 slaidia. Pidä esityksesi kesto 20 minuutissa ja käytä fontin kokona vähintään 30. Etsi esitykseesi oma selkeä tyyli, mutta ole maltillinen. Muista, että tärkeintä on aina viestin perillemeno. Uskalla jäädä hetkeksi yhteen yksinkertaiseen kuvaan. Anna yleisöllesi aikaa prosessoida uusia ajatuksia ennen kuin siirryt seuraavaan asiaan. Tee esityksestäsi selkeä yhteenveto, joka aukeaa ilman puhetta, ja kerro kuulijoille etukäteen, että he saavat sen heti esityksen jälkeen. Jaa se printtinä ja lähetä se mailille. Muista lopuksi, että esityksen tärkein tarkoitus on herättää kiinnostus, mielellään jopa innostus, sillä informaatiota voi aina toimittaa lisää jälkikäteen, mutta innostuksen herättäminen esityksen jälkeen on paljon vaikeampaa.